No uusi ohjelma tietysti ja sitten myös vähän uutta repertuaaria, uutta variaatioa. Millaisia asioihin tuolla treenisalilla on kiinnitetty huomiota? No paljon on työstetty ilmaisua ja musiikin tulkintaa, mutta sitten myös teknistä tarkkuutta ja varmuutta ja lisää repertuaaria. Millaisia uusia juttuja koreografioihin on tulossa? No entistä parempaa ilmaisua, entistä parempaa vartalon käyttöä. Olet tekemässä uutta vapaa-ohjelmaa Stefan Lambielin kanssa Sveitsissä. Olit kesällä. Kerro vähän, että mitä sieltä on odotettavissa? No on odotettavissa hieno koreografia ja hieno ohjelma. Mulla oli tosi kivaa. Oli kiva työskennellä Stefan kanssa. Ja se on uudenlaista mua. Ei ole ennen nähty ihan tämmöistä. Uskallatko yhtään paljastaa, minkä tyyppistä on tulossa? Aika lyyrinen, mutta myös voimallinen musiikki. Millaisia juttuja sä odotat itseltäsi tulevalla kaudella sitten, kun pääsee tositoimiin jälleen kilpailemaan? Mä ootan hyvin tasapainoista kautta ja hyvin tasapainoisia suorituksia, lisää varmuutta. Ja keväällä MM-kisat Helsingissä, niin se taitaa olla kaikkien suomalaisten unelma ja haave ja tavoite. Joo, se on kyllä ihan kaikkien mielissä ja kaikkien haaveissa. Mitä se vaatii, että sinne paikka aukeisi? No, että tämä koko alkukausi menee hyvin, hyvät pisteet alle ja kokonaisuutena hyvä kausi.